tää on tuosta varmaan viittää. Mutta tuota, pannaan paloa. Jakoon. Ei oo. Tää on tottu rahansuus. Me jatko? Mä oon pelannut tätä asetelmaa viime vuosina paljon, niin tämä asetelma on hyvin rikastettu. Tähän viikkoon se on enää Se on hyvin rikastettu. Ja, että valitettavasti se on kenttä. Siinä voiko sitten.